Joo, en tiedä. Siellä se Renaultti on. Joo. Renaultti. Ei no, ilmakus on pakossa. Joo, vähän lohduton keli, mutta onhan meillä sadevarusteet sitä varten ja koreet ja sitten tämmöset näin. Niin, johonkin tää liikkuu, ettei jäi sinne. Meitä seuraa. Niin se on luola aukko ollut kaukana tuossa, eihän ollut. Ei ole suuri. Hmm. Joo. Löytyykö laatikkoa? Mikä laatikko? Ammuslaatikko. Lunta tuo. No siellähän piti olla niitä vaikka kui. Se sivuhaara sit vasemmalle. Eli lähtee niinku ylös sitten ja pääsee maanpinnalle ylhäältä. Joo. Kyllä pitäis olla. Käykähän tankilla ihan rauhassa. Ihan rauhassa, kun ei mitään meillä ollut tässä kiirusta. Sitä varten tultiin ja myöhään skipaattiin nyt se Svartneisin kenttä, niin kuin huomasitte varmaan, että valko satamaa ja kastu. Joo, ei sitä tarvi pakolla, jos ei tuntuu siltä, että ei oikein menohaluja tälleen. Niin saattaa olla muuten tuo luola, kun menee sinne ylös. Että jos tää olikin väärä nyt sitten. Joo. Niin, että ne käveli tuon läpi. Minä näistä ulkoa muistan näitä, kun näitä on niin paljon joka paikassa ja tälleen, mutta pitäishän mun muistaa näitä. Tiedän sen, että pitäis. No täällä on niin paljon lunta, että en mä vitti lähteekään urheilemaan. Olokko. Kopterit ilmaa ja menoksehän tässä muut. Kyllä vain tänne S-miehetkin tuli, että respektit heille kyllä. En minä S-llä kuitenkaan tänne olisi lähtenyt. Sentään. No RT:llä olisi voinut lähteä, mutta en S-llä kuitenkaan. Joo, tämä on se Veinees. Tai ilman D-tä, välillä D:n kanssa, mutta Veinees oli tuossa katukyltissä. Nehän vaihtelee nuo katukylttien nimetkin vuosittain tuntuu, että kun skipakurrakin oli ennen skipakurra, nyt se on skiippakurra. Joo, ja osa jutaista lähti tuonne vaunuille, ja, tai siis vaunulle. Kyseessähän siis ranskalainen tämmönen, ei ole ensimmäisen maailmansodan aikainen Renault. Siinä hyvin kevyt 20 millin tykki, konekiväri. Tuossa versiossa ei tainnut olla kuin konekiväri pelkästään, en muista, mutta hyvin vaatimaton juttuhan tuo. Mutta näköjään kiinnostaa sen verran, että tännehän tultiin sitä varten, että katella täytyy. Joo, kyllä S-miehet hallitsee maastoajonkin, että oli vähän vesiestettä siinä matkalla ja näin, mutta ei mitään ongelmaa. Että tiijustelulennonkin lähtee. Pitääkö tuossa tehdä lähtöselvitys aina? Pitää. Ota lennonjohto yhteyttä. Siellä valo kuittailee. Hakee satelliittia. Nyt se ottaa valokuvan tuosta, kun se lähtee. Sitten meno. Maalikopteri. Jep.
Nykyaikana ei se ole missään rauhassa enää. Joku vaikka, niin vaikka joku nuori parikin eksyy tuonne tuota luontoon, niin saattaa kopteri yllättää. Kun on tuolla kirkkotornissa ollut kutemassa, niin on kopteri ottanut sieltä. Mitä tehnyt? Mä oon ollut siellä kirkkotornissa kutemassa. Niin on ollut kopteri siinä vieressä ja sitten se julkistetaan maapallolle. Mm, kyllä se on nyt tuota. Vai semmoista. Mitä ei saa rauhoittaa. Kun minä otan kalat vain kutteen. Jos ei me olla tuolla alhaalla, niin me on lähdetty ajelemaan, mutta jostain oterilla. Ei näissä kanteissa. Ajakaa somasti ja poroja muistakaa katsoa. Ei siinäkään tuo maavara ole kovin kummonen, mutta arvasivat tulla. Taas on ilmassa kopterikalusto. Joo. Pikkusen jos taukoisi tuo sade, niin kohottaisi mielialaa, mutta en mä tiedä. Onhan nuo aika korkealla nuo mielialat. Noilla muutenkin. Tuossa kun on vähän vaunua ja ammuslaatikkoa ja näin. Joo, mutta ei mitään. Jatketaan matkaa ja seuraava kohde olisi sitten se Douglas A20 Boston Amerikan apu. Neuvostopommari, tai siis jenkkipommarihän se on, kaikki tietää, kotikatsojatkin kyllä, että se on jenkkipommari. Mutta tuota niin, se on sitä Amerikan apua. Neuvostotähdethän siinä on ollut, kun Saksa hävittäjä ampui sen alas sitten ja yritti tehdä pakkolaskua siihen pienelle järvelle, mutta huonolla menestyksellä. Ja kaksi sinne jäi sitten sinne ohjaajan lisäksi eräs toinen, mikä ei, se haavoittu, ei saanut varjoa käytettyä. Ja tuota, siellä on ne kaksi moottoria. Toinen moottori aika kokonainen ja tuota niin, pyrstö siellä lepattaa, täytyy tuota heilua tuulessa. Mutta kun se järven takana, niin pannaan kopterit asialle, niin ei tarvitse lähteä sateella sinne yrittää. Ja muutenkin on vedenpinta ehkä korkealla, että kastuu ajosaapas. Päät vain, että. Mutta kiitos, kun yrititte kuitenkin, että. Aika pitää. Meneekö sinne siis kesällä joku tie? Ei me mitään tietää, että se vain pitää, itsekin lähdin tuolta, niin arvioin, että se on oikean kautta helpompi lähestyä tuolta. Niin rantoja pitkiä nuo mökit väistään kiersin takaa, vai pihapiiristä, mutta ihan jalka. Ja sehän on tuommoista suovarpua siellä. Joku joki tulee tuolta päin. Täytyy yli mennä. Joo, on siinä pieniä puroja, mutta ei siinä isoa jokea, ei ole. Joo. Ei siinä mitään semmoista ylitsepääsemätöntä ollut, että. Ilmakuvassa on näkyy jotain sisimmästä. Nythän tietysti vesimäärä on isompi, joo. Mutta ihan kyllä siis saapasverran varren tota verran vettä on ollut, että. Ei mitään isompaa. Tää on mukana. Sitten me kannattaa tähän noin.
tuolla tiellä. Katsotaan ollaan. Takaisinhan sä tuut jo. Tuli jo niin. Reilusti. No niin, tehkääpäs ilman tähystystä vain nyt sitten äänihavaintoja. Tuolla on yksi, mutta missä toinen? Se on Osmo vai missä? Toi on Osmo. Nyt otetaan tämmönen dollila. Perustamme aisti-ilmanvalvontatornit tänne. Tää on noista taloista levää, mitä talo on mitäkin. Mikä värinen se on? Tuo on kuikka. Eikö siinä semmoista homenappainta ole, että se tulee ihan sama? Nyt mä löysin jo. Tuolta se tulee. No niin, huhu. Hyvä. Sieltä. Sieltä se tulee. Sieltä ei vain. Olipa hyvä. Hyvä juttu. Se on nimittäin tuo jäätilannekin semmonen, että ei välttämättä enää kanna miestä, mutta voi kantaa ja sitten jos mitä siinä olisi voinut käydä, mutta hyvä, että saitte. Eli tietotaito oli hanskassa. Onni. Moro moro vaan. Hei tän. Nyt olemme täällä Utsjoella, Utsjoella.
tämä on sitten tässä tämmöinen etappi meillä. Ja osa meni jonnekin ja osa tonne taas ja toiset on täällä. Ja syömme tässä nyt jotakin tai kukaan syökin ja näin. Ja jatkamme kohta matkaa. Sieltä tulee jälkijoukosta sitten Niksivain ja tuota niin, Yrmeli ja sitten tuota niin, pari muutakin ja sitten se rengasrikkomies. Ja pikkuhiljaa tässä sitten ruvetaan niin kuin hotellia lähestymään. Että kiitos kun olet seurannut kanavaa ahkerasti. Vaikka oletkin käynyt jääkaapilla jatkuvalla syötöllä, minä en tiedän ja näin. Mutta me palaamme kuulemisiin. Nonni. Atlantin valju taas kolmonen on nyt sitten päättynyt. Eli palkinnot on jaettu, ruoka on syöty, arvottu. Kaikki on tehty mitä on niin kuin ollut tarkoituskin. Eli eihän tässä muuta kuin haluan kiittää teitä aktiivisesta seurannasta. Olitte mukana runsaan joukoin ja naksuja tuli syötyä ja limsaa juotua. Ja muistakaa vaan sitten siivota lattialta kaikki naksut, mitkä ei suuhun lentänyt tai osunut. Elikkä pannaan jakkarat paikoille ja huone tip-top kuntoon, niin sitten ollaan taas valmiita seuraavaan jutaukseen, jos Herra tahtoo. Eli ei tässä muuta tältä erää muuta kuin päästän teidät piinasta tai mihinkä sitten päästänkin ja päätän selostukseni täältä Ivalosta tähän. Muuta kuin hyvää yötä ja näkemiin ja siunausta matkaan kaikille teille. Kiitos. Moi moi.